siinä jo. Hui! Eikö se ole Sannin? Niin. Sanni toisin. Sannin ämpäri. Et sä muuten varmaan söis sitä. Näkyykö mua Ponni menee. Ei, tää tärisee. Nyt Erika kuulee meidän kaikki hienot juttelut. Moi Erika! Hihihi. Kuka kuvaa meitä? Moi kun Anni voi kuvaa teille. En kuvaa. Ai niin, en mitään. Ei. Eiköhän toi on niin. videolle. Meet vaan kun mä olin menossa. Erika! Miten tätä käytetään? Noniin. Linsit pois. Joo. Ja sitten noin. Peruutat nyt. Okei, mistä No ja sitten tästä aloitat. Tästä aloitat ja tästä lopetat. Start, stop. Miksi tässä lukee rek?